Aiotko tosiaan olla täällä 4 vuotta? Mä en jaksa stressata. Ei oo enää paljon jäljellä. Tarpeeksi. Liikaa. Mä oon sun puolella, uskot sä sen? Ja niin kuin sua muka kiinnostais, mihin mä uskon. Tästä on mitään hyötyä. Katoa Peku morjesta. Mikä tuomio? Ukaset menee 4 vuoteen. Älä. Ei vois vähempää kiinnostaa. Oikein. Mitäs näistä ressaa? Nimenomaan. Molotko muuten päästä? 2 tuntia vielä. Meillä on liikataan. Toveli. Mitäs siellä? Jotain kuntopiiriä taas. Joo, en oo tulossa. Joo, en oo menossa. Se on röökin paikka. Sulla jää toi kahvi sinne automaattiin. Niinpä tietenkin. On kyllä nähty mesta. No en mä valita. Täällä on frendit, harrastukset, kaunit naiset. Mitä sä mukaan harrastat? Kauniita naisia. On täällä kyllä ongelmiakin. No, niitä on aina. Onko sun mielestä Milla Magia hyvän näkön? No helvetti, ei todellakaan ole. Onhan. Se on ankkaa. No ihan sama. Milla Magia on hot. No jesta sun kanssa. No mietin nyt. Jos saisit ankkaa, niin kyllä sä sitä panisit. No en mieti. Entä siinä? Se on ihan pelkkä horro. Kuinka nyt niin? Sehän heruttelee Hannua ja Akua molempia. Kai sä oot illalla tulossa. Mä tiiä. No mut Lisbekin tulee. Niin ja Kaitsu. Ethän se nyt yhtä Kaitsua pelkää. En mä sitä nyt pelkää, mut ku se ja Lisbe. Arvaa mitä? Niille ei enää mitään. Oot tosissaan? On. Todellakin on. Kirokin, no kai mun on sitten pakko tulla. No niin on. Mitä jos pyydät sen mukaan? Saareen. Niin todellakin. Kato sä pyydät Lisben. Mä pyydän kans jonkun seuralaisen. Mä oon se nyt parempi, että on vähän naisia, ettei me ihan hommasta. Erittäin hyvä idea. Perhana. Se on kuule pari viikkoa, niin lähetään. Aamen. Pitkään vaikeuksissa ollut Grantronics joutuikin laittamaan lapun luukulle viime viikolla. Yrityksen perustajaa Edwin Graninia ei tavoitettu kommentoimaan firman kaatumista. Aiemmin julkisuudessa viihtynyt bisnesmies tuntuu kadonneen kuin maan nielemänä. Oliko tässä kenties liian kova isku Graninille? Grantronicsin nykyinen varatoimitusjohtaja Hannu Laukkio tavoitettiin myöhään eilen illalla Helsinki-Vantaan lentokentällä. Niin kuin jo pitkään on ounasteltu, firma sitten kaatui. No kävitkö sä nyt vihdoin tänään sen opon kanssa juttelemassa? Joo. No mitä se sanoo? Ei mitään tärkeetä. No saatko sä koulus loppuun 3 vuodessa? No kun minä en tiedä. Se on se Jami, eiks niin? Se on muuttanut sut tommoseksi rentuksi. Jami on hyvä tyyppi. Kyllä nyt tiedän, mitä mä teen. No kavereita se ainakaan osaa valita. Niin tuu taas paskaa ja sä koneella koko vetun aikaa. On nyt jumalauta hiljaa. Sano sä tolle Jäärälle jotain järkevää. Ei kun mitä. Kielän poikaa tapaamasta kavereita.
ainakin sitä Jamia. No, oltais nyt vaan tyytyväisiä, että pojalla on kavereita. Miksi sä välttelet mua? En mä sua välttele. On vaan ollut kaikkea. Ihan turhaan valehtelet. Mitä sä oikein haluat, että mä sanon? Et sun seuraseen vaan nappaa? No jos se on totuus! Ei se on niin simppeliä. Ei me olla enää lapsia. Tarkoittaako sun mielestä aikuistuminen sitä, että me ei voi viettää aikaa yhdessä? Ei, se tarkoittaa sitä, että asiat on vaan vitun paljon mutkikkaampia. Koska sä teet niistä. Ei viittis nyt riidellä, okei? Muistatko sen mun sedän, joka muutti sinne Australiaan? Joo. Se maailas mulle eilen. Se on ostanut pienen maalaistalon sieltä. Se laittoi kuvia. Oli ihan upean näköistä. Varmaan vaihtelua tähän Suomen meininkiin. Se on aika rohkeeta. Aattelen nyt. Lähtee vaan pois ja jättää kaikki taa. Aina voi palata. No setä nyt ei ainakaan palaamassa. Sit meni totaalisesti hermot, kun kaikki kaatui niskaan. Vilja vapaa. Ei huolen häivää. Päivä on huoleton. No uskaltaa sit sä lähtee. Todellakin, ei mua varaa. Mä en tiedä uskaltaisiks mä. Joskus vaapotulossaan tilanne, että on pakko. No mut mennäänkö? Minne? No sinne vanhalle majalle. Siis jaa nyt? No niinhän sä lupasit. Vittu tänään, saatana. Tänään on vähän huono päivä. Mulla on menoja kaikkeen. Mitä sulla on tapahtunut? Miten kun sä oot alkanut liikkua sen Jamin kanssa? Sä oot niinku mua ei oliskaan. Mitä sä oikein haluut? Oman elämän. Mä haluun sut. Kuka helvetti on Lispe? Lispe, se on vaan yksi muija ja mä tutustuin yksis pirskeessä Jamin kanssa. No just, vaan yksi muija. Sä oot menossa luokse, eikö? Älä aina usko kaikkea, mitä kuulet. Mä korvaan tän kyllä sulle, mut nyt pitää mennä. Pitääkö? Jos sä nyt lähet jätä niin mut tähän, niin... Mitä siitä tapahtuu? Ei yhtään mitään. Mä vähän mietin, että pääset säästä tulee. No hyvä, et mietit. Mitä? No mua. Mitä biisi tää on?
vaan sama. Mennään! Terve, Lissu! Haluukkohan sä ehkä esitellä suuren prinssin? Tässä on Peku. Katso niin saamista tämän mestä. Mä oonkin kuullut susta. Sistinäköinen mesta. On. Et sä ootkin se lätkän pelaaja. Pelaat sä vielä joukkueessa? En. Hei, pidät sä tota hetken aikaa? Lissu, hei, meillä ois vähän puhuttavaa. No, sano siitä, jos sulla on asia. Mulla on oikeesti asia. No, mun ei tarvi kuunnella. Tuo, en mä aio mokata enää uudestaan. En mäkään. Lissu, hei. Pitäisköhän sun mennä hakea jotain juotavaa tai jotain? Jos me vaikka mennään. Suunnitelmassa mennä rannikolle ja siellä saareen ja tällaista näin. Se on sikasiistin näköinen mesta. Mä oon käynyt Fajan kanssa siellä pienenä. Varmaan mitään ongelmaa, mutta täytyy tietenkin kysyä, mutta siis... Joo, no ei siinä mitään ongelmaa, totta kai se käy. Tietenkin se käy. Saa ennen vaan paremmin kivempaa vaan tuella. Mun on nyt pakko mennä. Mä tulen ihan kohta takas, mä käyn vähän tuolla noin. Hei, ihme mies. Toimiko viritys? No silleen semisti. Mä vähän sähläisin siinä on. Älä, mitäs? Selitit. Jotain ihan sekopäistä juttu, mutta ei se on niin justiinsa. Pääsi huomata sullekin kissa. Häh? Aa? Siis jonkun babe? Niin. Kenet? Elli. Se tuli siihen tyrkylle. Elli tuli siihen tyrkylle. Elli Tuomola. No voi vittu! Tulla arvasin, että se tunkee mukaan jos... Lispe pyysi sitä. En mä nyt voinut kieltäytyä. No ei vittu, olisit sä voinut kieltäytyä. No enkä ois voinut. Voi käsi sun kanssa, se oikeet. Se on just oikee nainen sulle. Häiritseks? Joo, et häiritse. No, tuuks käymään vähän tuolla? No. Kyllä käy. Vittu Elli. Voi morjesta. Mä ajattelin, että sä oot varmaan hetkeksi pois tuosta hälinästä. Joo, näin on paljon parempi. Sun ei pitäs. Miksi? Sulla on niin kauniit keuhkot. Onks kaikki ihan okei? On, kaikki on ihan okei. Sä vaan vaikutat vähän hermostuneen. Ei, kaikki on ihan okei. Ei täs mitään. Homma on ihan kuosissa. Oot sä varma? No ehkä mua vähän hermostuttaa se, mitä sä vastaat. No mikä on kysymys? No et lähet sä mukaan. Älkää antako mun häiritä. Painu sä vittuusi.
Mitä vittua sä vielä täällä teet? Onko se sun asias? Mikä tää teidän juttu? Peku on pyytänyt mua lähteen sen kanssa vähän reissuun ensi kesänä. Et oot tosissas? Mm. Saareen. Kauas susta. Sä et nyt tiedä, jätkä, kenen kanssa sä pelleilet. Sä pelleilet? Mä vaan katon vierestä. Hei! Lopeta! Laitahan nyt helvettiin täältä! Sanoppa muut, paitsi että mä joudun luultavasti kuuntelemaan tän vielä kerran. Hei, nyt mietit jotain muuta. Lyhän sua seuraavan kerran. Meillä on kuule 2,5 huoletonta kuukautta edessä. On muuten kuultu ennenkin tää biisi, hei. Samaa. Pakkailen reissua varten. No siis se reissu, Jami ja näitten kanssa. Siis, mitä? Siis tänä viikonloppuna? Joo, en oo tulossa. Mä oon huomenna jossain ihan muualla. No kai sä nyt sinne jonkun muunkin löydät. Menoo. Jaa! Mut se juutelee koko ajan. Kyllä mä tiedän, että mä oon välillä paskamainen, mut siis tällainen mun nyt vaan on. Ei se nyt oo tästä kerrasta kenties. Jos ensi kerralla ihan helposti voin tulla sinne, et ei sun tarvitse nyt... Mitä sä teet? Pommia rakennan. Kui? Kai sä oot pakannut lääkkeet mukaan sinne festariin? Mä oon siellä kuin pari päivää. Vaikka olisit pari tuntia. Otat ne mukaan. Joo. Tuu syömään nyt samalla. Mitäs, babet? Ei, mitä ihmeellistä.
ei teillä sitten enempää ollut tavaraa mukana? No noilla pärjää. Pärjäättekö te nyt ihan paljon? No en kai saa ajaa tätä menee. Pekuan ajaa ihan mitä vaan. Täijä. Tässä on Tini. Väijä. Tässä on Elli. Moi. Jami. Ja Lisbe. Hei, Peku. Mä toin niinkun on. Siis se on mun yks vanhan kaveri. Se on vähäilöinen, muuten mukava tyyppi. Just. Mahdutaanko? No nyt etäs hakee puita. Ai miks? No yö voi olla vähän kylmä. Peku hei, et viitis hakee mun meikkipussia, kun sä jäi tonne veneeseen ja mä jäin elementä suimaan. No joo, kai mä sen voin käydä hakemaan. Okei. Okay. Nyt itekin pärjää. Ja sä voit olla nyt jo tossun alla. Hommaa paikka itsellesi nainen. Tuu sit puhuu. Oikeesti. Mitä helvettiä toi Halloweeni tekee täällä? Siis Tini. Niin kuka se on? Siis se on vain yksi mun vanha kaveri. No, onko se mykkä? No, ei se mikään mykkä. Se on vaan hiljainen.
Mikä tää juttu suja näitten friikkien välillä oikein on? Hei, ei kaikkien tarvitse olla samanlaisia kuin sä. Sitä mä en käsitä, että miten Elli voi olla kiinnostunut tollasesta. Jami, ei! Älä nyt viitti! Nyt sen aama kiinni. Vituttaat joku. Kui? No, tuntuu vaan löytti vaan aika paljon raivoa noista vedoista. No se lispeeks, niin. Juu, mä kuulin, että sillä on uusi äijä. Ja et sä sait turpaa sit. Me ei sun ihan niinkään mennä. Pitkin vittua se ainakin mennä. Kai sä meinaat tehdä sille jotain. Mä en tarvitse sieltä ihan muuta. Oletteko te muuten kuullut tuosta korteista ennustamisesta? No ei olla. Mitäs se on? No, mä voisin vaikka Peku ennustaa sulle. Älä nyt viitti. Mistä sä oot tollaista keksinyt? No mä olin tuossa keväällä kurssilla ja mä tapasin siellä yhden Janikaan ja se opetti mulle. Ja puhuan korteista. Hetkinen hei. Tuskin pelikorteista. Kuka Janika? Sillä oli joku lempinimi. Oisko ollut Jane? Joo. Se oli. Sillä oli kyllä vähän erilaiset kortit. On taitaa olla sama akka, joka on meidän koulussa. Se on kuule niin sekasin kuulostaan, ettei mitään järkeä. Pekuhan sen muuten tuntee. No on sen verran, ettei seuraan menisi. Mut mun mielestä se pousais kuulosti tosi mielenkiintoista. Hei, ymmärrän nyt, että se nainen on aivan sekasin. Se ottaa sen touhun todesta. Joo hei, nyt riittää tää povauspaska. Jos mä vaikka otan nää kortit ja pelataan ihan perinteistä pokeria. Mut tää kortti näyttää kuolemaan. Joo hei. Nyt pelataan vaan. Niin mieluiten sitä räsyversiota vai mitä tytöt? Anteeksi mitä? No kai sä nyt riisua osaat. Olipa hauskaa. Ei kai täällä ole käärmeitä. Ah ei mettä. Totta kai täällä on. No hienoa, ette sit aikaisemmin sanonut mitään. No ei, että sä alkais sekoon niinku nyt. No en mä nyt voi tässä vaan istua ja odottaa, että joku puree mua persukseen. Niin, ei tosta Jamista koskaan tiiä. Oho, kyllä sä oot hauska mies. Kai sä oot kirjoittanut ton ylös. No ei naurata hei. Mitä jos semmonen kyy vaikka pääsee oikeesti yllättää? Rauhassa Ellinen vaan. Entä jos ne tulee yöllä telttaa? No sitten ne kuule syösyt. No ei kun sut. Mä oon liian kovaa lihaa niille. Katsotaan sitten mitä löytyy. Kaksi paria. Elli. Kolmoset. Imekää tästä. Suora. Ei taida ihan riittää. Täyskäs. Mitä mä sanon? Jätkä vaan kusettaa. Eihän kuseta. Mulla kävi tsäkä. Koska sulla käy tsäkä. Niinpä. Onks meillä jotain juotavaa? Saareen, niitä oli 5, ihan just niin kuin meitäkin, mutta ne ei tiennyt, että ne ei ollut siellä saarella yksin. Siellä on semmoinen hullu, mielisairaalasta karannut kalastaja, joka janos niitten vertaa. Hei, onks sun pakko? Ei toi oo totta. Voi kyllä se on. Hänen läsnäolonsa voi tuntea. Vai mitä, Peku? Juu. Ootte te kans. Tini ei ainakaan puhu tollasia. Se ei puhu mitään. No parempi sekin kuin tommonen tyhjän jauhaminen. No jos sä suojaa haet, niin ainakaan toi meikkipussi ei sua pysty suojelemaan. Ihan sama. Mä menen nukkuun. Mennäänkö mekin? Mennään vaan.
haluan vaan sanoa, että mun aikeet tämän retken suhteen on täysin kunnialliset. Mm-hmm. Mun ei. Soita vielä. Mä en oo täällä teidän kanssa. No oletaan sä tää. Okei, mä oikein luotan, kun säkin puhut vaan pelkkää paskaa. Mä sanon, että mä kyllä korvaan tän, mutta just. Mä haluun, että sä vaan niinku... Lähdettiin tää, älä pilaa tätä. Sä oot kuule pelannut tää jo ihan ite. Tiedätkö sä, missä sun pitäis olla? Sun pitäis olla mun kanssa niinku me sovittiin. Jos mä oisin täällä, niin sä oot ois päästy ihan vuoron pöksyyn. Mä sä tarvit ihan valoittaa. Hirvi. Mitä sä aiot? Korjata nää asiat. Täällä tapahtui. Sanoitko sä jotain? No muuta kuin, että voisit alkaa heräillä. Tiisikö se Jamikin ylös sieltä? Aamu on jo pitkällä. Noustaan.
Ylös nyt. Eikä oteta koko päivää nukkumiseen. Mä luulen, että me ollaan lomalla. Ei silloin tarvi herätä. No nyt tarvii. Hei, oisko kellään puranaa? Mulla on käsikin ihan puuduksissa, kun sä nukuit sen päällä. Kyllä sä ihan vapaaehtoisesti siihen viereen tulit. Ei oota, Elli. Mikä nyt on ongelma? Ei oo mitään ongelmaa. Ai, eiks herunut? Nyt se pää kiinni. Ala paikkaa kamoja, jos me lähdetään täältä tänään, eikö? Mitä? Niin, meidän piti lähteä täältä tänään. Ala paikkaa kamojas. Missä palaa? Ei missään. Pakkaa niitä kamojas. Just. Mitä sä teet? Musta vaan nyt tuntuu, että on fiksumpaa lähteä. Kohta muutenkin alkaa sataa. Kaikki ei ole nyt kyllä ihan kohdallaan. Sano, mikä sun ongelmassa on. Pannaan nyt vaan kamat kasaa. Johtuuko tää viime yöstä? Ei johdu. Sä vaan vaikutat. Joo, mä tiedän! Sori. Oli täällä kivaa, mutta ei tänne asuun tultu. Missä se vene on? Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Mä ilmoitan heti, kun selviää. No mitä jos kerrot nyt? No kun mä en tiedä. Onks täällä meidän lisäksi ketään? En usko. Tää ei nyt oo uskon asia. Jos hyvät sekä käy, niin se vene löytyy ajelehtimusta jostain tästä läheltä. Jätetään kamat tähän näin ja lähdetään nettiin sitä. Hei, missä mun puhelin on? Vene on vähän kriittisempi. No mut me voitais soittaa apua, jos se puhelin löytyis. Mä väitin porukoilleni olevani jossain festareilla. Koitetaan nyt eikä päästä täältä omin apua. Ihan sama mitä sä oot selittänyt, mä ainakin soitan apua nyt. Ei nyt hätäillä, ajatellaan ihan järkevästi eka. No soittakaa joku! Mun puhelin on varmaan leirissä. Hei, kuka sen veneen viimeksi näki? Peku ja Tini. Se oli kyllä kiinni. Ei rauhoittukaa nyt kaikki, meidän pitää oikeesti skarpata. Mitä siellä? Ei mitään, joku sairas pilavaa. Petturi. Joku meistä on suututtanut jonkun oikein kunnolla. Mä en oo ainakaan tehnyt yhtään mitään. Se on se Kaitsu. Se ei rupeis tällaiseen. No mistä sä sen tiedät? Mä oon ollut sen kanssa vuoden. No sähän kerroit sille tästä reissusta. No se ei tekis mitään tällaista. Se osaa olla myös ihana. Joo, kuhan vaan esittää. Ja säkö et ikinä esittää mitään. Mä nyt järkkää muita kuseen. Sä toit mut tänne. Mä sitä nyt paska, ite halusit lähteä. Mä lähdin vaan vittuillakseni Kaitsuun. Hei, otetaan nyt iisisti. Mä täytyy miettiä mitä me tehdään. Koitetaan onnea vielä sen veneen kanssa. Jami, Elli, lähtekää tohon suuntaan. Ja Tini, ota toi Lisbe messi ja lähtekää sinne. Ja mä lähden vaikka tonne. Meet sä yksin? No, mä tunnen tän saaren, enköhän mä selviä. Eiks mä ois voinut mieluummin olla Tinin kanssa? Mennään nyt niinku Pekuehen. Täältä mettästä. Voitko ihan oikeesti lopettaa sun valittamisen, se ei auta yhtään. No voitaisko me mennä tonne rantaan vaikka? No älä ihan tosi, keksikö ihan itse, että vene löydetään rannasta? Voi vittu. Miks mun piti lähteä sun mukaan tänne?
Ehkä sä vaan tykkäät niin paljon hyttysistä. Mä luulin oikeesti, että sä olisit muuttunut. Ehkä mä en vaan aina osaa sanoa niitä asioita, mitä mä haluaisin. Kato! Kato! Ihmettelinkin, miksei kukaan ole rakentanut näin isolle saarelle mökkiä. Ei me nyt voida sinne noin vaan tunkea. No todellakin voida. Tää saatanan pelleily. Mitä sä oot tehnyt meidän veneelle? Upottanutko? Ehkä. Siis sä haluut purkaa traumaa, jos nyt puran ne muhun, äläkäät perään mun kavereita tähän mukaan. Sä oot vetänyt ne jo tähän mukaan. Sä toit ne tänne! Mitä sulla on tapahtunut? Sinä. Muistatko millaista meillä oli? Muistan. Oltiin onnellisia. Silloin mä tunsin, että mä kuulun johonkin. Jani, älä nyt viitti. Luulet sä, että sä voit vaan hyljätä mut. Niin kuin äiti hylätti. Se oli friikki niin kuin sä ja mä. Ja se tapettiin siitä hyvästä. Mä oon mikään friikki. Tajuut sä, Peku, että sä olit se, kelle mä voin kertoa kaiken. Pelkäämättä, että mä tuun loukatuksi taas. Suhun mä luotin aina. Nyt sä vaan jätät mut yksin. En mitä? Mä... En mä mitä? Sä et enää tunne mua. Sä esität, että sä et enää tunne mua. Susta on tullut sellainen suosikkipoika. Sä oot unohtanut! Vitu Helen, nyt mennään. Muistatko tän? Muistan. Sä oot unohtanut, mitä se merkitsee. Vannottiin ikuista uskollisuutta. Me oltiin lapsia silloin, se oli leikki. Leikkiä! Peri ei tunne leikkiä. Peri muistaa. Se lupaus virtaa meissä molemmissa edelleen. Sä et voi sitä pois pyyhkiä. Oot sä oikeesti noin pitun sekasin? Sä oot sekasin! Kuka sä ees oot? Sä oot vaan aina poissa. Aina menossa jonnekin, kun Jami pyytää sua. Täällä meillä oli hyvä olla. Huolet jäi kaupunkiin. Mut sä tuot huolet tännekin. Tänne meidän saareen! Sehän näyttää hyvältä. Thank you.
tajuu, miksi sä teet näin. Sä oot mulle tärkeä, mutta mä en jaksa enää teeskennellä. Mä tiedän, että mä oon ollut välillä paskamainen, mutta... Mä välitän susta silti. Sille ei enää väliä! Mä oon pakko auttaa. Jos mä saan kohtauksen, niin... Rukoile apua kavereiltas. Tuskin ne voi sua auttaa. Sä voit vihata mua niin paljon kuin huvittaa myöhemmin. Haetaan nyt vaan sun vene ja lähetään menee täältä. Sä kuolet tänne. Et sä voi jättää mua tänne kuolemaan. Kaikki kuihtuu, Peku. Niin säkin. There's nothing left for me. Kaikki koittuu. When comes the sorrow. Niin säkin. I'm so insecure. You took your promise. You took your bracelet with you. We ended up saying no more. Kaikki kuihtuu, Peppu. I would have done so much for you. I should have kissed you one more time. I could have. Auttaan. Pekulla on joku hätänä. Peku! Mitä sillä on tapahtunut? Se vaan tuli ihan sairaan näköisenä tuolta mettästä. Onko se nestehukka tai jotain? Mut entä jos se on jotain vakavampaa? Peku! Missä Tini on? No, se vaan jätti mut tonne metsään, lähti juokseen johonkin. Onkohan se kunnossa? No on, on. Meillä on nyt isompia ongelmia. Peku ja se talo. Mikä talo? No, tuolla mettässä on semmoinen ränsistynyt tönö. Ihan karseen näköinen paikka, mut mä löysin sieltä tän. Menikö sä nyt ottaa sen mukaan? No, vahingossa. Ja sillä on omistajansa. Siellä talossa. Siellä on joku. Et et vaan kuvittelis taas. Ei tällä kertaa. Tini on. Viedä se telttaan. Mitä sä teet? Mitä se sulle kuuluu? Oikeesti. Miten pitkällä sä meinaat viedä? Riittävän. Sä et saa Pekua. Sä puolustelet sitä. Sä tiedät, että se ansaitsee tän. Tää loppuu nyt. Mihinkä et soita?
Mene. Mene! Etsin sitä venettä ja sitten me löydettiin sellainen vanha räihnäinen kämppä. Ja me mentiin kattoon sitä, tutkiin sitä, löydettiin sellainen reppu. Ja just kun me oltiin katsomassa mitä siellä repussa on, niin alkoi kuulua portaikosta jotain ihmemeteliä. Mä en tiedä mikä siellä oli, mutta jotain siellä oli. Ihminen. Eiku koala. Niin mitä sä puhuit Jami siitä saaren erakosta? Se oli legendaa. No mut säkin näit sen. Jos täällä on joku, niin ehkä se voi auttaa. En luota. Ottakaa! Löytyykö niitä avaimia? Ei siellä ollut koko venettä. Mitä oikeesti? Niin. No pitäisikö sitä ilmoittaa johonkin? Niin. Ellei sit. Festareillahan se pitäisi olla. Niin. Speku täällä. Hei nyt oikeesti sano mikä sulla on. Nyt lopeta toi. Sano mikä sulla on. Ei pysty kertoa. Kato nyt tänne. Kyllä sä pystyt. Oikeesti. Mä haluan auttaa sua, mutta jos et sä kerro, mä en voi tietää. No mulla on diabetes. Mitä? Niin. Kun keho ei tuota tarpeeksi insuliinia, niin sitä täytyy saada jostain muualta. Ja kun sitä ei saa, niin sit asiat alkaa mennä aika päin mäkeen. No mut mistä me saadaan sulle sitä insuliinia? Ei mistään! Mä käytin viimeisen aamuyöllä. Etkä? Voi kyllä! Mut eihän tohon voi kuolla. Mitä siellä nyt näkyy? Ai, ei mitään. No kun sä tuijottelet sinne mettään vaan. Ai, ei siellä mitään. Just. Niin sun piti kertoa mulle jotain. Ai piti? Mitähän mä nyt sit sulle kertoisin? Millainen sä haluisit olla mulle? Niin siitähän me puhuttiin. Ainakin rohkeampi. Oisko sussa rohkeutta pelastaa Tini? Kun niin? No kun se on ihan yksin tuolla. Kyllähän sit pärjää. Lähtisikö sä etsiin sitä? Onks sä oikeesti noin huolissaan siitä? Oon. Joo. Sä oot kultainen. Mm.
Tuolla on joku. Siis missä? Tuolla mettässä. No, onhan siellä nyt kaiken näköisiä elukoita. No kuinka moni niistä elukoista on sadetakki päällä? No ei se vastaa vieläkään. Tiedätkö sä jotain, mitä me ei? Siellä on festareilla, kun se on olemassa. Joo. Tuskin. Ei siellä näkynyt mitään. Mä tiedän kyllä, mitä mä näin. Kuka tonne lähtee tuolla ilmalla? Kalastaja. Mikä kalastaja? No se tyyppi. Hei Elli, Jami keksi sen jutun. Se tulee tappaa meidät. Elli, oikeesti. Se oli vaan tuuli. Miten sä voit? Kyllä tää täs menee. Kenellähän tää on kuulunut? Mikä se on? Rakas, olen yrittänyt tätä asiaa sinulle jo monta kertaa selittää, mutta olet kuuro puheelleni. Viime aikoina olet alkanut käyttäytyä oudosti. Välillä tuijotat seiniä useita minuutteja sanomatta sanaakaan. Ja joinain yönä kuulen, kuinka puhut unissasi asioita. Pahoja asioita. Jopa oma tyttäresi pelkää sinua. Ja suoraan sanottuna niin minäkin. Olen neuvoton. En tiedä, mitä ajatella. Tiedän, että... Tää on käsistä tää touhu. Pystyn kohti leiri. Ei rauhoitu nyt. Ei ole mitään hätää. Hei, nyt ei ole enää sada. Rauhoitu.
Kuoliko se? Paha sanoa. Se oli siis palaamassa tänne. Mikä toi on? Tiedän, että töissä on rankkaa, ja vaikka firmasi meinaa kaatua päälle, en voi asiassa auttaa. Mitä minusta tahdot? Tulevaisuutesi? Se, että pääsit neuvoillani alkuun, oli sattumaa. Sinun on vain hyväksyttävä se. En näe vaihtoehtoja. Lähden ja vien Janen pois joksikin aikaa kauas. Sinusta tarvitset apua. Mitä tää on? Miksi siellä puhutaan Janesta? Tää kuulostaa ihan siltä, kun tän olisi kirjoittanut Janen. Se on Janen mutsi. Jos se koru on Janen mutsi, niin kuka helvetti se kalastaja sitten on? En tiedä. Et tiedä vai et halua sanoa. Mut ethän sä kertonut sitä taudistakaan. Mikä sulla on? Diabetes. Mut eikö siihen ole jotain lääkkeitä tai jotain? On, mut mä en ollut varautunut näin pitkään reissuun. Jane on mun ainoa mahis. Se, kun silläkin on kato diabetes. Jane, täällä. Sillä saattaa olla lääkettä. No mistä me löydetään se? Mä löydän sen kyllä. Se faija vei sen. Se kalastaja on se faija. Se uskoo, että Jane on ennustaja. Niin kuin äitinsä. Se haluaa, että Jane auttaa sitä. Auttaa missä? En tiedä. Käy kysymässä. Hei, mihin sä meet? Tini! Odota! Mä tuon sulle lääkettä. Isillä menee nyt vähän huonosti. Mutta isin pikku Jane kai auttaa isiä. Niin kuin äittikin auttoi aikanaan. Auta isiä. Isillä menee nyt huonosti. Auta isiä. Auta. Auta. Thank you.
hyvä reissu. Se sit lähti Australiaan. Niin. Sanoitko se yhtään miksi? Ei. Kai se oli lähes alun perinkin. Kaikki se mitä meille tapahtui, se varmaan halusi unohtaa. Niin. Kerran me mentiin saareen. Et saa yksi. It's like you.